se on täysin hyvin inhimillistä, että me toimitaan niin, mutta juurikin toi, että jos me pystyttäisiin ymmärtämään se, että vitsi, se tapa, millä mä kommunikoin, se tapa, millä mä tuun vaikka tämän tarpeen tai toiveen kanssa näkyväksi, niin se voi muokata sitä niin kuin keskustelua ja sitä yhteyttä ja sitä koko suhdetta tosi vahvasti. Ja sitten varsinkin, jos me on totuttu semmoiseen, että aina tullaan vähän silleen niin kuin nyrkit ojossa, niin sitten se helposti on se kehä siinä, jota sit voi olla tosi vaikea murtaa. Mutta varmastikin aina mahdollista muuttoa. Mutta niin kuin kaikki tietää, että tämmöiset tavat, mitkä on tosi vahvasti tunnesidonnaisia, että siinä on kovat tunteet pelissä, niin ne on yleensä mun kokemuksen mukaan myös niitä vaikeampia muuttaa, koska juurikin siinä on se tunne mukana ja silloin se tunne, se emotio on niin vahva, että se määrittää sit sitä reaktiota, mikä siitä tunteesta tulee. Joo, ja sitten niin helposti se toinen osapuoli menee niihin vastatulkintoihin, että jos toi toinen on reagoinut nyt vähän niin kuin puolustautuen tai defensiivisesti, niin tosi helposti se sitten triggeroi toisessa, että no niin, toi ei välitä musta, toi on vaan itsekäs, nyt mä oon niin kuin hylätty, ja siellä on sellaiset väärinkäsitysten oikein niin kuin myllyt käynnissä. Ja se tulee aika monelle myös vaikka niin kuin pariterapiassa niin kuin jopa yllätyksenä, että siitä kun kuoritaan vähän sitä pintaa syvemmältä, että mitä se ihminen siellä oikeastaan kokee, niin siellä onkin tosi riittämätön olo. Tai siellä voi olla tosi syvä pelko, että mä oon mokannut jo kaiken, mitään ei ole enää tehtävissä, ja sitten mä puolustaudun niin kuin siltä kivulta, joka tavallaan sitten vaan pahentaa sitä. Että sit jos sinne päästään sinne syvemmälle, että hei, että mulla oli ihan todella riittämätön olo, niin se voi olla toisella semmoinen, että aijaa, että mä luulen, että sua ei niinku kiinnosta yhtään, että sä et välitä musta, että siksi tää on niin saamarin tärkeää, että me uskalletaan katsoa sinne syvemmälle, koska siellä me voidaan sitten lähteä myös oikoon niitä mahdollisia väärintulkintoja ja kaikkea sitä shaishelia, mitä siihen päälle on päässyt kertymään. Se on juuri.